vielä kisamontussa valmiina. Joo, sitten tulee. On varmaan saanut olla odottamaan ja sen jälkeen matkee sitten sen toisen lappun. Kun kolmannet viralliset maailmanmestaruuskisat. Kaikki valmiina! YKK! Hyvä! Ja kisaaja numero 6. Jättimäinen leikkaus. Annetaan tässä nyt pienet, eikä niin pienetkään, mutta ollaan kunnon aplodi. Niin oli. Oi. Että ei tulisi törmäilyjä. Lähette vasta laskemaan, kun olette saaneet kuvan lähettäjiltä, että nyt saa lähteä. No niin, hyvä niin käynnissä oltiin Liukurilaskun alle 7-vuotiaiden maailmanmestaruuskisat parhaillaan. Ensimmäistä laskukierrosta lasketaan. Tietystikin, niin kuin maailmanmestaruuskisoihin kuuluu, niin tunnelma on äärimmäisen jännittynyt ja kutkuttava. Täällä kisamäessä taitaa olla muutamia semmosia hieman venähtäneitä. Eli kun ensimmäinen lasku on laskettu, niin sitten vaan jonottamaan uusiksi. Pääsee laskemaan sen toisen laskunsa nuotion puolelle ja siellä myös pääsee kuvattavasti. Eli pääsee otattamaan itsestään virallisen kisakuvan. Ja Pinkkiliukuri taipuu läpi valkoiset maiseman hienosti, siellä mennään 30 metrin päälle. Voisi veikata, että ei ole ainakaan yli-ikäinen tämä laskija. Nyt Lillukka laskee yli, tänne asti. Pidemmälle. Tänä vauhtia, vielä. Otan kuvan siellä palkintokorokkiin välittämättä läheisyydestä. Kisakuvia. Ja niitä voi tehdä maksutta, jotta sitten... Hyvä. Hienosti meni, hyvä. Kisa numeroa 71. Pinkki Liukuri kiitää. Läpi lumen ja tuiskumia hienosti. Sitten mennään yli 30 metrin havuille. Numerolla 60. Hyvinen Liukuri. Ja kyllä äärimmäisen hienoa kehohallintaa ja taituruutta. Sitten Liukuri suuntaa mäkeen ja vauhtia jostain kyllä hurjalta. Pystyykö hän kannattelemaan itse? Nyt on vauhtia.
Tähän la. Hienoa tekniikka. Varsin tämmönen vapaa. Hienosti. Ja miksei nuorten ja miksei aikuisten ja miksei mummojen ja pappojenkin oma sarja. Mikä tuo ilmoittautuminen kippillä. Kerrotaan nyt se. Saadaan aplodia saattelemana Silja Putro. Hyvä Silja. Silja Putro hienosti pääsi bronssille tässä avoimessa sarjassa. Siljalle hienot aplodit. Aikamoinen urheilusuoritus. Tätä varten on treenattu ja kyllä. Tää on ollut kyllä huima matka varmasti Siljalla tähän. Kakkossijalle eli hopealle tässä avoimessa kisassa pääsi Perttu Silvonen. Hyvä Perttu. Hyvä Petve. Hienoa, hopeakin meni Suomelle. Hyvä Perttu. Mitä liekasi? Perttun kisamatka on ollut myös aikamoinen. On ollut vuosien ja vuosikymmenten työ ja tästä varmaan lähtee kiitokset valmentajille ja managereille ja huoltojoukoille ja puistelutiimille ja kaikille. Hienoa Perttu, hienoa Silja ja ykkössija eli kultamitalin näissä avoimen luokan kilpailuissa. Sen nappasi Veikka Salonen. Hyvä Veikka. Ja siellä kultamitali Jannu Veikka Salonen nousee kultamitali korokkeelle ja kyllä tätä on odotettu. Suomi Heinola, Veikka Salonen, kultamitali poikana kyllä nyt kelpaa hymyillä. Ja kaikkien kelpaa hymyillä tänä aurinkoisena päivänä. Annetaan kaikille oikein raikuvat aplodit. Mahtavaa! Aura Alanko, siellä joka nousee nyt korkeimmalle korokkeelle, nappasi alle 7-vuotiaiden laskukisassa kultaisen mitalin. Aura Alanko, annetaan oikein huimat aplodit. Hän nimittäin nappasi kaikkein kirkkaimman, kaikkein loistelijamman mitalin tuossa alle 7-vuotiaiden
kisaajien sarjassa. Ja kyllä tämä onkin ollut huima matka myös Auralla. Tätä varten on treenattu ja juostu suolla ja tehty kaikenlaisia psyykkisiä harjoituksia. Hyvä Aura! Oikein raikuvat aplodit vielä! Ja kiitokset kaikille osallistujille ja kiitokset kaikille toimittajille. Ensi vuonna sitten jälleen tavataan liukurilaskun neljänsien MM-kisojen merkeissä.